karjankin kello, toki vain kilvan soittaa. Laineet lammen loiskii laulaa, toki vain loiskii laulaa, hei. Soreasti, koreasti laineet lammen, toki vain loiskii laulaa. Hei, soreasti, koreasti laineet lammen, toki vain loiskii laulaa. Köyhyys piha-alue. Tämä on hyvin historiallinen paikka. Parhaiten tämän alueen historiaa selviää tutustuttu kyllyn sisällä olevan näyttelyyn. Siellä on tauluja seinällä, joissa näkyy vuosilukuja ja lyhyesti mitä tällä alueella on tapahtunut vuosisatojen aikana. Nykyään tämä on kyläläisten omistuksessa oleva alue, osakeyhtiö ja toiminnat on haluttu säilyttää siinä vuosissa, kun 100 vuotta sitten tuo myllyrakennus, 101 vuotta sitten tuo myllyrakennus on rakennettu tuo Ahman-yhtiön aikaan. Mutta jos lyhyesti tämän alueen historiasta, niin tämähän on semmoinen nokko, josta on Säämingin jääjeimen vedet joskus yli 11 000 vuotta eikö sulla olisi varma? Hei! Soita hittasi säkkiä! Varma. Ranteen ja minä tulen tukille ja kohta tulloo tosilla. Minkä takia siltä voi tippua? Oota vähän kun minä pesen narun kukkaan. Elämä on niin tiukalla. Aina pitää narua mukana tulee.